Tervetuloa tänne Kuonon historian ensimmäiseen opetusvideoon. Katsotaan mitä tästä tulee, mutta ajatuksena on se, että me koulutetaan hiukan noutajan pentua. Näitä noutajiahan nyt on joka toisella kotisohvalla, että nämä on ehkä semmosia aika yleisiä vinkkejä, mitä pystyy noutajan kanssa, nuoremman tai vanhemman kanssa tekemään. Ja lähdetään kokeilemaan tommosella ihan perusmarkkeerauksella, eli heitetään koiralle tommonen noutoesine ja koira sitten toivon mukaan tuo sen takaisin ohjaajan. Tässä on Labradorin noutaja Martta, mun pentu 6 kuukautta. Aika vähän ollaan treenailtu mitään näitä juttuja, että jonkun verran noutamista, mutta suuri osa mitä tänäänkin nähdään, niin tehdään ehkä toista kertaa hänen elämässä. Eli noutajalla on aika hyvin se noutaminen siellä perusluonteessa jo olemassa valmiiksi. Nyt mitä tapahtuu, niin mulla on tämmönen dummy. Näitä saa tilattua netistä ja melkein mistä tahansa eläintarvikeliikkeestä. Eli tää on tämmönen kohtuullisen kova kuitenkin sillä lailla pehmeä pötikkä, jonka nakkaan tonne mettään. Ja lähetän koiran sitten hakemaan ja koiran pitäisi tuoda se nätisti käteen. Ja tän on tarkoitus imitoida tällä niinku muodolla ja pehmeydellä sitä noudettavaa riistaesinettä, eli vaikka sorsaa tai muuta, että sen pitäisi se suhteellisen pehmeällä otteella tuoda. Eli koira on nyt mulla niin sanotussa tämmössä taippariotteessa, eli tommonen yksinkertainen hihna vaan kietostu kaula, eli mä pystyn lähettämään koiran aika nopeasti liikkeelle sen jälkeen, kun heitto on tapahtunut. Eli nakkaan tän dummyn tonne ehkä 20 metrin päähän ja saman tien kun se kopsahtaa maahan, niin lähdetään sitten koiran hakemaan. Hyvä tyttö! Hyvä! Tehdään vielä toisen kerran sama homma. Eli koira tästä taippariotteeseen. Täällä. Eli siinä vaikka se tippuu välillä tohon maahan koiralta, niin se ei niin suurta merkitystä ole, että se kuitenkin oma toimista sitten otti noutoesineen takas suuhun ja toisen nätisti käteen asti. Eli tämän ensimmäisen harjoitteen jälkeen sitten tehdään hakuruutu, eli tässä vaiheessa kun ihan alusta ruvetaan treenaamaan, niin viedään koiran kanssa yhdessä näitä dameja ja pötköjä tonne mettään. Ei kovin kauas, ehkä semmoselle 20-50 metrin säteelle semmosen puoliympyrän muotoon ja sitten heitetään vielä yksi dummy sinne perään, että koira hiffaa, että ahaa, täältä piti lähteä hakemaan. Yritetään saada se koira noutamaan ne kaikki noutoesineet sieltä vuoron perään.
viimeiseksi niin viedään tonne metsään tää niin sanottu laahausjälki. Ja mä nyt käytän tässä tapauksessa tommoista pakastettua, taitaa olla joku kasvatettu pupu, mutta sitä voi periaatteessa tehdä vaikka makkarajäljellä tai millä tahansa riistalla, mutta tässä ideana on se, että koira tosiaan jäljittäisi tiensä sinne jäniksen luokse ja tuo sitten sen ohjaajalle toivon mukaan nätisti käteen. Tää on mun käytössä oleva jänis, mitä tarvii niin sillä lailla esitellä, mutta tää on todella jäinen ja painaa monta kiloa, että saattaa olla tämmöiselle pienelle koiralle aika HC-tehtävä, mutta katsellaan. Vedetään nyt ehkä semmonen 20 metriä pitkä jälki, koska Martta ei ole aikaisemmin tehnyt kuin yhden pienen harjoituksen, ettei mene sitten liian vaikeaksi touhuksi. Ja ideana mä ehkä teen nyt jäljen sillä lailla, että vedän semmosen sirpin muotoon niin, että kun lähetän koiran, niin se ei näe ohjaajaa, kun se on siellä jäniksen luona. Koira on kyllä kartalla, mitä tapahtuu. Yes. Tää aloituspaikka kannattaa vähän potkia. Vähän maata potkia tosta pois ja ehkä pari kertaa pyöräytellä. Yleensä siis käytetään sulajänistä, että se on huomattavasti helpompaa. Jänis tohon perään ja ihan vaan laahataan sitä perää. Noin. Moni koira on tässä jäljen alussa aika innoissaan. Tää ei vielä ole ehkä ihan niin innoissaan, kun ei ole ihan semmoista rutiinia syntynyt, mutta yleensä mä esimerkiksi mun vanhemmat koirat rauhoittelen tässä, eli pistän vähän istumaan ja kerron, että nyt lähdetään näihin hommiin, että ei ole semmonen hirveät kierrokset päällä, kun lähdetään. Mutta tän Martan mä nyt lasken tästä irti. Siinä, mikäs siellä on? Siellä on jälki. Mees kattelee, missä pupu on. Mees kattelee. Katoppa siinä. Ja sinne sen pitäisi lähteä jälkeä pitkin etenee. Hyvin löytää tiensä sinne pupulle ja tuo tänne, Martta! Tuo tänne vaan! Hyvä! Tule, tuo tänne näin! Täällä! Aiku hieno, tuo tänne näin! Täällä! Hieno tyttö, hyvä! Joo, hyvä! Hieno, hyvä! Joo, ja niin kuin näkyy, niin koira on aika innoissaan, että yleensä se on tosiaan paras palkkio on se itse touhu. Eli tehtiin 3 tollasta aika yksinkertaista harjoitusta, mitä voi noutajan kanssa tehdä, ja tietysti treenaajia on erilaisia, kouluttajia on erilaisia ja näin, niin mikään ei ole kirkossa kuulutettu. Voi olla, että mun tapa tehdä asioita on väärä toisen mielestä ja toisen tapa tehdä asioita sitten oikeampi, mutta näistä niin kuin soveltaen pystyy kyllä sitten aktivoimaan omaa koiraa ja sopii kyllä, miksei sovi muillekin koirille, mutta tietysti noutajilla toi noutamisvietti on aika vahva ja samoin toi jäljestystouhu, että siinä mielessä ei ole muista roduista itsellä kokemusta. Eli tässä Kuonon historian ensimmäinen, toivon mukaan jo legendaariseksi muodostunut koulutus kautta opetusvideo. Ja jos sulla on teemoja mielessä, mitä pitäisi ehkä käsitellä, niin torppaa meille palautetta tai tee vaikka oma video, niin kyllä niitä sitten julkaistaan ja katsellaan eteenpäin. Ei mitään, me sanotaan täältä Martan kanssa hei hei.